huomenta päivää ja tervetuloa jälleen kerran Minecraftin pariin. Tällä kertaa mä lupasin, että me vastaillaan kysymyksiin. Mä vastaillaan ainakin tuollaisen harrastusaiheeseen kysymyksiin alkuun näistä sadasta. Tässä on, ootapas mä lasken kysymykset. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ensimmäiseen kysymykseen sadasta, kun me lähdetään tuonne luolastoon. Hienoa, mä en ottanut venettä sitten. Mä tein itselleni armorit ja tällaista, mä oon vähän kaivannut rautaa tossa ja tein tortseja. Varustauduin tähän sheikkailuun, että minulla on ruoka ja tällaista. Vastataan 10 tällä kertaa harrastusaiheeseen kysymykseen. Johan mulla on Facebooki päällä. Ihanaa. Tää on tuskinpä mitään maailmaa rikkovaa. Naisethan ne siellä vaan mulle huutelee. Mutta tälläin 10 harrastusaiheeseen kysymykseen vastataan tähän ja nämähän on, kysymyksethän on tehnyt, niin jo mä poistin tästä sen saaren. Mä päätin, että mä poistan nämä kaikki saaret täältä ja mä tehdään semmonen iso alue, mihin me pystytään rakentamaan kaikenlaista. Mutta tällä kertaa on 10 harrastusaiheesta kysymystä sitten meillä edessä. Eli tälleen. Nyt me lähdetään tuonne luolastoon, kun me päästään tuohon luolastoon, niin mä otan ensimmäisen kysymyksen. Älä hajoo, älä hajoo! Mä kielsin hajoamasta. Hyvä poika. Okei, täällähän oli tää luolasto, mikä me löydettiin ja meidän pitää lähteä vähän materiaalihakureissulle ja hienoa, mä onnistuin sitten hyppää täysin huti. Dodi, oh my god. No niin, 100 kysymystä, ensimmäiset 10. Harrastukset. Mitä mielestäsi kannattaisi harrastaa? Okei, sinällänsä toi kysymys on melko ympäripyöre. Ja kysymykset, anteeksi, otetaanpas alusta. Eli nämä kysymykset on tehnyt Kimmo Pohjanen. Se on Merijärvenen entinen tähtitoimittaja, jolla on suurikuntia omistaa nelivarpan kirjoitus, jonka hän nosti eräänä iltana 2 eurolla paikallisessa pubissa. Tosta illasta me ei puhutakaan, mun hävetti jopa sekin illan tapahtumat. Mutta tälläin. Näin. Eli mitä mielestäni kannattaa harrastaa on kysymys. Mitä mielestäsi kannattaa harrastaa? Tähän mä voisin vastata erittäin poliittisesti tai sitten erittäin epäkorrektisti. Tuolla on muuten kuolia. Ei mitäänkään hakea. Se, tuolla on kyllä rautaa. Kuolia mulla tällä hetkellä on hyvin. Mitä mielestäni kannattaisi harrastaa? No, mun mielestä jokaisen pitää niin kuin harrastaa se, mikä on sulle oikein ja mitä sä haluat harrastaa. Ei sellaista, mitä vanhemmat sanoo, että nyt koska vanhemmat harrastaa viulun soittoa, vanhemmat harrastaa urheilua. Sinun on pakko harrastaa sen takia myös urheilua. Ei. Kyllähän ne voi olla esimerkkinä se, että sun harrastukselle se vanhempien harrastus, mutta harrasta sitä, mikä on sun mielestä hyvä harrastaa. Vaikka se olisi saakutti lihan leikkaamista, jos sä tykkäät leikata lihaa, niin osta lihaa ja leikkele sitä. Harrastus pitää olla sellainen, että sä pystyt itse nauttimaan siitä. Ja mullakin tää YouTube on. Mä harrastan tupaamista sen takia, koska mä nautin tästä. Jos mä en nauttis, niin en mä tekis videoita. Siinähän se on. Se on jokaisen oma asia, mitä harrastaa, eikä teidän pidä muiden mielipiteitä sen harrastuksessa kuunnella. Ja tällaista. Nyt tulipas kyllä niin epäkorrektisesti ehkä epäselkeä harrastus ja selitys, että mitä kannattaa harrastaa. Mutta jokaisen kannattaa harrastaa sitä, mikä on sulle oikeasti hyväksi. Mutta tietenkin liikunnan harrastuskin on, jos on joku tietokoneharrastus, niin siihen lisäksi ihan hyvä. Joku pieni lenkkeily tai jotain tällaista. Ihan oikeesti, onko mulla mukaan vaikasta, se on normaalia. Ei yhden ainutta mobia enää. Häiritsevää. Okei. Kysymys numero 2. Mikä on erikoisin harrastus, mikä sinulla on ollut? Mikäköhän mun erikoisin harrastus on ollut? Tai on ollut? Mikäköhän mulla on? Mä tiedän. Ehkä vähän tuolta kamppailulajin puolelta saattaa olla joku erikoisempi kipupisteitä. Tuli harrastettu, opeteltua kipupisteiden käyttöä ja tällaista. Mä tiedän, onko se erikois. Kyllä muuten on pimeä luola. Onko mun mukaan valoisuus täysillä? Huhhuh. Tää muistaa noita tortseja oikeesti spämmin. Mä teinkin niitä muutamastakin tuohon. Pitäisi riittää ja sitten mä otin puuta matkaan, niin meillä on mahdollisuus kerätä vähän kuolia ja tällaista. Tuolla näkyy yksi chombeliini. Saataisko me tonne tortsi jotenkin? Noin, vähän valaisuu tuoltakin. Ei mun hiiri sekos. Apuva! Minecrafti sekos! Pip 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 pip! Okei. Okay. What the heck just happened? No, siellä yksi chombeli. Yksi Mr. Chombeliini on siellä. Erikoisin harrastus. Kyllä se saattaa olla ne kipupisteharrastukset.
saattaa olla se, ja saattaa joutua, että me joutaankin ottaa 20 ensimmäistä kysymystä tässä. Nämä on aika lyhyitä kysymyksiä, että vähän pitää taukoa tuossa ja lukemaan tuon toiset tähän ennakkoon, vaikka mä oon ne lukenutkin ennen ennakkoon. Oh my god, siellä on reikä katossa. Mennäpäs paikkaamaan se. Tai, oh my god, musta tuntuu, oh my god, tuppas herra. No ui sitten ylös! Viime kaveri, vai mitä? Pitää lähteä uimaan ylöspäin. Ois nyt tullu edes tappelemaan. No niin, sieltähän se tuli. Sä oon jakanut näin mukavasti tuo Kimmo näin osa-alueihin nää kysymykset, niin mä pystyn aina valikoimaan vähän, että mitä mä teen. Tuun laittaa nuo kysymykset sit tuohon kuvaukseen, tai sitten jos mulla on aikaa, niin mä editoin ne tuohon videon. Ja tällaista. Kolmas kysymys. Onko sinulla suunnitteilla aloittaa jokin uusi harrastus? Jaa. Onkohan mulla suunnitteilla aloittaa uusi harrastus? Mä en tiedä. Mä en oikeasti ole miettinyt asiaa ikinä, että haluaisinko mä aloittaa joku uuden harrastuksen tai jotain. En mä tiedä. Ainahan sitä voi harkita uutta harrastusta. Voisi harkita. Mitäköhän se harrastus olisi? Siinähän se ennemminkin se kysymys on. Perkule. Kuolihan se. Ehkäpä ihan rehellisesti, minulla ei ole mitään suunnitteilla uusi harrastus aloittaa, mutta ehkä jos mä aloittaisin harrastuksen uuden, niin se menisi ennemmin tuonne liikunnalliselle linjalle tällä kertaa. Mä tiedän, mulla on... Voi jumalauta nyt saatana Skeletonin paskiaine! Voi jumalauta tollasten Skeletonin paskiaisten kanssa oikeesti. Näin ne hoidella. No niin, huijasin sut tänne. Nyt sä kuolet. Noin. Mulla ei oo suunnitteilla aloittaa uutta harrastusta ainakaan tällä hetkellä. En oo ainakaan miettinyt asiaa, että aloittaisin. Nyt pitää ehkä ton kysymyksen pohjalta harkita, että pitäisikö joku uusi harrastus aloittaa. Mitä harrastat? No, mä tuossa aikaisemmin mun harrastuksen poikkesin, niin se on tämä YouTubeaaminen, eli YouTube-videojen teko. Tää on mulle vielä ainakin vaan pelkkä harrastus. Tällä ei ainakaan pienitäkään mahdollisuutta vielä Suomessa nykypäivänä itteensä elättää. Mutta sinällänsä. Tämä on mun harrastus ja tää tulee olemaan pitkän aikaa. Ja mä tuun harrastamaan tätä sillä tavalla, musta hyvältä tuntuu. Ja minä nautin tästä vielä videointi, jossa jos en nautin, niin mä pien taukoa ja sitten suunnittelen asiat uusiksi, että haluanko mä vielä jatkaa tätä. Ja tai pien pikkutauvo niinkö tossa piinki, että tää on kumminkin vaan mulle harrastus. Täällä on kyllä melko mielenkiintoisia kysymyksiä, täytyy myöntää. Luin tosta eteenpäin vähän. Seuraava kysymys. Oletko liikunnallinen? Olenko minä liikunnallinen? Jaa. Olenko minä liikunnallinen? En mä tiedä. Mä pyrin kumminkin aina välillä liikkuu ja pyöräilee ja muuten mä könöttäisin vaan tässä koneella ja sitten tulisi paikat kipeiksi ja jatkuvasti lihassärkyjä ja... Kyllä mä pyrin sen verran aina liikkumaan kumminkin, että mä pysyn terveenä. Mä kuulen Mr. Skeletoninkin tuolta. Oh my god, ja siellä on creeperi. Tää kumminkin aikana oli se ylipaino se 122 kiloa parhaimmillaan, niin... Kyllä mä voisin sanoa, että mä jossain määrin olen liikunnallinen. Kato, eka pikki meni. Että jossain määrin olen liikunnallinen. Että semmonen perusliikunnan pien yllä. Että pyrin pitämään perusliikuntaa, kuntoa, liikuntakuntoa pystyssä siis ihan vain sen takia, että en taas pääse sinne. Saan 22 kilon painoon, mä olin oikeesti läski ja sorit, että tällä hetkellä varmaan näin yhtikäs mitään. Mutta tuo Skeletoni oli vähän vaaratekijä. Ai se on toinenkin. Voi herranjestas, mitkä ihmeen piletteillä täällä. Huhhuh. Mutta sinällänsä, kyllä mä pidän semmosen perusliikunnan harrastuksen ihan hyvänä kaikille, etten tarkoita itselleni vain sitä. Oh fuck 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 fuck. Nyt just pisti se tortsi ja sä räjätit sen saman tien, saatana vihreä kävelevä vitun mulukku. Sori. Mä en tykkää noista tyypeistä yhtään. Mutta sinällänsä.
Kuinka hyvä olet musiikista on seuraava kysymys. Jaa, kuinka hyvä mä oon musiikissa? Mä oon hyvä kuuntelee sitä. Mä joskus sitä osasin soittaakin, mutta mä en tiedä, mä hävitin sen uran jo. Ollaanko me jo Lapin syvyydessä? Missä syvyydessä me ollaan? Herraestas, ollaanko me tiputtu 20? Me ollaan tultu nopeasti alaspäin. Mutta sinällänsä, kyllä mä nautin niinku musiikista ja osaan sitä mukava osata myös tehdä ja soittaa. Ja musiikallisuus yleensä jää siihen, että mä naputtelen sormia pöydänpintaan rytmi, että siinä on mun musiikallisuus. Että laulaminen kuulostaa siltä lähinnä, kun joku yrittäisi murhata lokkiarmeija. Mä kuulen Mr. Skeletonin tuolla. En katso Bow. Noniin. I win. Mistä teitä tulee? Mistä teitä luukasoja tulee? Onko täällä paunassa? Noin paljon nyt teitä on. Joku teistä vois kyllä... Nyt tuli Power 1. Hienoa, nyt mulla on jousikin sentä. Mutta mun musikaalisuus on aika rajoittoinen. Okei. Okay. Ahaa, nyt tulee mielenkiintoinen. Harrastanko itse tyydytystä? Eli harrastatko itse tyydytystä ja millä tavalla? Mitenköhän mä tyydyttäisin itseäni? Mä en oo... Mitenköhän mä ton muotoilisin tuohon vastaukseen? Puhutaanko tässä nyt tämän masturboinnista? Sitä aina tulee välillä, mutta itse tyydytystähän on myös toisenlaista, eli mietinkö mä itseni, olenko minä tyytyväinen itseeni asioita, sekin on periaatteessa itse tyydytystä. Kaikki miehet masturboi, siitä on turha edes valehella teidän. Jossain vaiheessa elämään tulee tarve. Se on totuus. Uskokaa tai älkää. Se on rehellinen totuus. Mutta sillä tavalla on se itse tyydytys se, että mietin, että olenko minä hyvä jossain, niin kyllä mä harrastan sitä ihan ahkerastikin. Sitä masturbointia tulee vähemmän harrastetta. En kyllä itse asiassa muista milloin viimeksi. Seuraava kysy. Ihaletko jotain harrastavia ihmisiä? Minä ihailen ketä? Mä ihailen muita YouTubeja, koska mun mielestä ne tekee kaikki parempia videoita kuin minä. Oh my god! Vitun lekkajenkka sieltä tulee. Herra jestas, mikä seuraa johtaja Kristari sinä on? Oho. Kiitos. Mutta sinä, ihailenko jotain harrastavia ihmisiä? Pitäisiköhän mun nimetä niin joku suorilta vai... Miten se pitäisi tehdä? Jaa, mä en tiedä yhtä mitä tohon sanoo. Voi vittu ja hämis ja creeperi yhtä aikaa, menkää helkuttiin siitä. Oh, yes, mä sain molemmat hengiltä vain. Huhhuh. Ihailenko jotakin harrastavia ihmisiä? Ihan rehellisesti. Mä en ketään erityisesti ihaile ja... En mä tiedä. Mä oon vähän erilainen, mulla ei ikinä ollut semmoista ketään mä fanitan ja... Tai ihailisin jonkun tietyn ominaisuuden takia. Ehkä se on sillä, että mä en ihaile oikeastaan ketään. Mä oon niinkö kaden muille YouTubeille sitten, kun ne tekee mun parempia videoita. Siksi mä ihailen ja mä katselen niiden videoita sen takia, että mäkin opin paremmaksi. Ja kuuntelen sitä, kun ne neuvoo jotkut videolla, miten tehdään hyviä videoita, että sellaisia. Sanotaan, että mä ihailen sellaisia, jotka osaa neuvoa muitakin harrastuksessaan. Sanotaanko näin? Tulikohan sinne tarpeeksi korrekti vastaus? Voi herran jestasta ja Skeletonien kanssa nytten. Jee, mulla 10 nuolta. Ja okei. Okay. Harrastaako pääministeri liikaa asioita? Kuka vittu oli meidän pääministeri, vois kysyä nyt. Mulla ei ole minkäänlaista poliittista näkökulmaa ja mä en ole ikinä ollut niinkä politiikan ystävä, mutta... Tällään pääministeri, kyllähän mä en tiedä, onhan se nähty, oliko hetkinen, mä en muista nimeä, mutta mä muistan pärstä. Mikä näyttää vähän siltä, kun joku olisi läppässyt sitä leipälapiolla naamaan. Sitten kun se pukeutuukin niinkä joku homopetteri, Ruotsin homopuolueen johtaja tai joku, niin... En tarkoita pahalla, en sano sinun herra pääministeri kummiskaan homoksi, vaan tarkoitan vain tällainen yleisesti, että tämä on minun mielipiteeni. En hauku sinua enkä mitään, kerron vain mielipiteeni asiasta. Että varmaan hoidat työsi toivon mukaan hyvin, vaikka Suomen poliittinen tilanne onkin tällä hetkellä aika huono. No niin, käpäädyttiin politiikkaakin tässä kysymyksestä. Olin varmasti sopivasti epäkorrekti. Vai mitä?
Seuraava kysymys. Mikä on typerin harrastus, jonka mä tiedän? Mikä on typeri harrastus? Mä joudun sanomaan, että se on se uusi harrastus, mikä on tullut nyt, se toisten turpaan lyöminen, sillä että saa pisteitä sitten, että mitä heikompi sun mieltä, niin tämä mamujengin ylläpitämä harrastus on typerin. Mä sitten vasta pari päivän aikana lukenut muutamia juttuja, niin mä sanon ihan rehellisesti, se on nyt kaikki aikojen typerin harrastus, minkä mä tiedän. Mä en näe mitään järkeä sellaisessa harrastuksessa, että sitten saa pisteitä, kun pieksää toisia. No minkäänlaista järkeä, eikä mitään hyötyä sulle, ja se ehkä sun egoas kasvattaa sellainen harrastus, mutta se ei ole mitenkään semmonen harrastus, mitä kannattaa harrastaa. Mun mielestä paras harrastus siis on sellainen, että mikä on sulle hyväksi, eikä vahinkoita muita. Okei, tietenkin sä voit harrastaa kamppailulla. Se on tietenkin sellainen harrastus, että oh my god, mä oon huomannut sen kaveri, että mikä niinkö, jos sulla on aggressiota, se purkaa sitä. Siksi mäkin on tullut ihan tarkoituksella mennyt takomaan säkkiä ja potkimaan ja mätkimään sitä, joskus on vaan vituttanut. Mutta ei todellakaan, ne lähtis tonne kaupungille mätkimään vastaantulijoita ja takomaan niitä. Mun mielestä on parempi harrastaa sillä tavalla, että niin ei vahingoita muita ja tällaista, että se mamujengi harrastus on nyt kaikista typerin. Et silleen. Siis toisten hakkaaminen ei voi olla hyvä harrastus kenellekään. Siis siinä ei ole minkäänlaista järkeä ruveta valita joku heikko uhri ja menee mätkästä sitä. Sehän on niin täysin turha päivästä hommaa. Ennemmin jos haluat jotakin hakata, mene salille. Tää on säkkiä, jos sä haluat tapella ihmisten kanssa, niin hommatkaa matsi. Ottakaa matsi. Tehkää sääntöjä, mutta ottakaa matsi, menkää tatamille tai mitä nyt onkaan, mitä käytätte ja vetäkää matsi. Ei se sen isompi ongelma ole tapella toisten kanssa, jos harrastaa jotakin tällaista kamppailulajihommaa. Tietenkin silloin voi, ei sitä pidä tulla kaupungilla mennä ja motkasta jotakin ihan tuntematonta päin näämään. Ei siinä ole mitään järkeä ruveta silleen tekemään. Okei, se oli viimeinen harrastuskysymys, niinpä mä pidän tässä välissä vähän pause. Katon tuon videon pituuden, että teemmekö lisää pituutta videolle, että käymmekö ne nuo seuraavatkin kysymykset vielä, mitkä näyttäisi jotain naisasioista. Tuolla, että ne kyllä liittyisi vähän toisiinsa. Mä pidän tässä välissä siis pikku tauon. Ja mä käyn vähän sitten nuo, mä katon vähän videon pituutta ja jos ei muuten, niin mä tullut sanomaan tälle videolle moikat. Ja seuraavalla kerralla jatketaan naisasiasta, jos niinkään huonosti. Mutta pieni hetki, kultapienoiset. Näemme kohta. Okei, meillä on sen verran tällä videolla pituutta, että meidän ei kannata lähteä enää tekemään noita seuraavaa 10 kysymystä tosta. Tällä on kumminkin jo 18 minuuttia pituutta tällä hetkellä ja meidän ei kannata enempää sitä nyt käydä seuraavaa asiaa aloittaa, koska se jää vain kesken. Eli me käymme ensi kerralla läpi nuo kysymykset, naisasiakysymykset, ja sitten sen jälkeen me katsotaan taas videon pituus niiden jälkeen ja katsotaan päästäkö me seuraaviin. Että mä en ylipitkiä näistä haluttele tehdä kummiskaan. Mutta oh my god, mistä noita tulee porukka? Että me jatkamme tästä, mä tein tähän tämmösen pienen suojamuuri ja me jatkamme tästä seuraavan videon parissa, että me taas seikkailuja tällaista. Ja enää lähettää mulle viesti. Mutta me lähetään seuraavan osan pariin tästä. Seuraavalla käymme asioita vähän läpi. Käydään nuo kysymykset ensikin kerralla, käydään nuo naisasiat kysymykset, niitä taitaa olla taas 10, mulla on 10 eri kysymystyyliä tässä ja me nähdään seuraavan osan parissa, muistakaa painaa tykkää nappia, niin me ensi kerralla käydään vähän naisasioita läpi, että nyt käytiin harrastukset. Mä koitan saada editoitua nuo kysymykset tähän videoon silloin, kun mä vastailen se kysymykset, että ne näkyy samaan aikaan, mutta jos mä en saa sitä tehtyä, niin
mä laitan ne tuonne kuvaukseen ne kysymykset, että voitte sieltä lukea, mutta vastauksia mä en laita, saatte sitten kuunnella. Mutta näin nelivarvasta toivoa, että muistatte painaa sitä tykkään-nappia. Siinä on myös se jaa kaverille tai jaa video. No sitäkin olisi mahtavaa, kun jakaisittekin mun videoja. Jakaisitte tuolla Twitterissä, Facebookissa, Instagramissa, missä vaan käytätte tätä nytten sosiaalista mediaa, niin se olisi mahtavaa nähdä, että muultakin tulisi uutta koko ajan. Mutta näin nelivarvas sanoo kaikille mahtavat syksyiset päivät ja nauttikaa viimeisistä ruskan hetkistä. Se on nytten moikka moi!